Joo, päästiin hyvin tasoihin, siinä ansattu tasapeli ja tietysti lähdettiin ehkä vähän liian riskillä koittaa sitä voittua kaikilla, kumminkin mielestä me halutaan voittaa se peli. Peli on valitettavasti ei toiminut tänään, että siinä oli pari kolme niillä vaarasta vastahyökkäystä, että ne oikeastaan pääsi aika helposti keskikentä läpi ihan viimeisen minuutin niihin vastahyökkäyksiin, mutta kyllä se niinku itsellä tuntuu, että kyllä me ollaan niinku lähempänä maalia kuin me, mutta oikeasti niiden viimeinen porto pelissä on maali. Miten tässä ensimmäisessä maalissa tuli tämmöisestä keskialueen menetyksestä ja sä lähdit vastaan siihen? Tuliko tunne, että sä lähdit ehkä vähän myöhään siihen vai? No siis kyllä se tunne tuli heti sen jälkeen, kun se otti palloa ennen mua, mutta kyllä mä niin katsoin, että se pääsee niin vapaasti, mä katsoin, että sillä mennessä 50-50 palloa, mutta se hyökkäjä kerkäsi ennen mua ja sit valitettavasti pistää aika hyvät kosketukset itselleen, mutta kyllä mä vielä ajattelin, että homman pystyy kumminkin taaksepäin menemään, mutta ei pystynyt. Tietysti harmittavin siinä, että se omasta kulmasta ja sitten pallon menetyksestä tulee tilanne, niin sitä pelistä käy, mutta jos katsoo pelille, niin kyllä ei mä ainakaan edes ole Unkaria, että olen pienistä virheet kostanut tänään. Pääsitkö siihen vastaantuloon kuitenkin ihan kunnolla, että siinä ei ole mitään liukastumista tai mitään sellaista? No en mä en ole kattonut sitä uudestaan. Mä tein, oliko mä syvällä vai en ole syvällä, mutta ei semmoista kyllä ole. Sen mä vaan näen, että se pääsee niin vapaasti, että mä koitan vähän riskeillä lähteä. Tietysti jälkeenpäin on helppo sanoa, mutta semmoinen päätös tuli tehty. Miten kuvailisit toista maalia? Miten kuvailisit toista? Samanlainen pallonmenetys olisi tullut mennessä. Siellä ne pääsee vastahyökkäykseen aika niin kuin vapaasti. Se vaan juttu sitten hirveen moukari siitä kulmasta ja valitusti meni just tuolla toisen puolelle, ettei mennä toisen puolelle. Sä palasit tähän matsiin, mitä ajattelet maajoukkueen jatkosta? Katsotaan tästä tulevaisuudesta, ei ole semmoista ratkaisua vielä. Mutta ei ole kuitenkaan poistunut sieltä? No niin kuin mä sanoin, ei ole tullut nyt ajatukset siinä tällä hetkellä. Varmaan niin. Ajatukset on jossain muualla. Miten tästä niin pääsee nyt eteenpäin tästä? No ei, sanotaan, että jatkaa luottaa siihen oman pelityyliin, mitä me tehdään, ehkä vähän niin kuin katsoa sitä omaa puolustuskaa pelaamista, että ei kumminkin muualla. Me aika riskillä sellainen, koetetaan niin kuin pelata joka suunnasta palloa, että pienpallon mentossa vastaan pääsee aika monen silmään hyökkäyksiä, että siihen mielestä katsotaan tasapainossa. Kumminkin vaikka koetetaan palloa pitää maassa ja pelata sitä, mutta ei liian kovalla riskillä, että molemmat tosissaan niiden pelissä koko puolella. Muutama virhe syöttää nyt paskeja vaan.